Terve vaan kaikki. Mun nimi on Jari Perho. Mä oon tuonut teidät tällä kertaa tänne Salamajärven kansallispuistoon. Edessä olisi noin 62 kilometriä pitkä lenkki. Sää on aivan ihana. Eiköhän mennä. Tulkaa mukaan. Salamajärven kansallispuisto. Sijaitsee Perhon kunnassa ja mun sukunimellä ei ole mitään tekemistä sen alueen kanssa. Ajomatkaa Vantaalta kertyy about-tierallaan 5-6 tuntia, vähän päälle 400 kilsaa ja en ajanut hirveästi ylinopeutta. Nyt kun on ollut tosi sateista, niin metsäpeurat ja hirvet voi olla liikkeellä, niin se on ehkä se viimeinen asia, mihin mä olisin halunnut törmätä tuolla automatkalla. Katsotaan, tuli tämmönen risteys, niin mun pitää vähän karttaakin konsultoida. Hyttysiä täällä on ainakin paljon. Suuntaan tässä nyt pohjoiseen päin, kohti Tauslamminnevaa, Pyydyskoskea ja Talviahoa. Mun pitäisi tänään ehtiä tonne Nielujärvelle. Siellä on laavuja. Siellä voisin leiriytyä. Tää reissu on mulle itselleni vähän tämmönen henkilökohtainen tauko. Erä- ja luonto-oppaan kurssi just loppu. Ja nyt pitäisi sitten keksiä ehkä mitä haluaisi tehdä seuraavaksi. Tai ylipäätänsä elämällään. Jos se vastaus löytyisikin täältä. Ken tietää. Nyt tultiinkin sitten tämmöiselle niin sanotulle pirunpellolle. Jumalattoman kokoisia lohkareita vaan. Täällä keskellä ei mitään. Tänne on koko mun reissun ajaksi luvattu aika paljon sateita. Juuri nyt ei sada tietenkään, kun mä tulin tänne. Kuljen tätä Hirvaan kierrosta nyt vasta päivään, koska se näytti kartalla vähän kivemmalta. Ja ehkä tää on vähän tämmönen fiilispohjainen päätöskin. Siinä on ne leiriytymispaikat sijoitettu aika sopivasti mun mielestä näin päin. Joku muukin on ollut Hirvaan kierroksella, mutta myötäpäivää. Tämmönen olisi nyt Talviaho. Ei oo mitään muuta kuin tulentekopaikka. Tehdään tämmönen pikku tilannepäivitys. Eli lähdin tänään aika myöhään tuolta Koirasalmen luontotuvalta. Pysähdyin yhdessä vaiheessa Pyydyskoskella. Talviaho oli se tulentekopaikka. Siellä ei oikein ollut mitään muuta.
Ja nyt on sit vaan... Ja nyt sitten pistin vaan matkaradion päälle ja keskityin vaan etenemiseen ja nyt on suurin piirtein tuossa varmaankin, että kohta tulee toi tieylitys. Sitten olisi vielä vähän alle 3 kilometriä tonne Nielujärven laavulle. Siinä mä yritän löytää kivan paikan riipumatolle. Nyt voin myöntää, että on ihan pirun kiva kävellä tämmöisellä suht aukealla pellon nypykällä, missä on tämmöistä metrin pituista heinää, joka on ihan märkä. Jalat ihan märkä. Siis polvesta alaspäin ihan märät. No on ahomansikkaa ja hiirenvirnaa, jos ketään kiinnostaa. Kauanko tää pelto tässä jatkuu? Oh. Kuuluu vaan squish jalasta, kun siellä on vettä niin paljon. Onkohan mä enää reitillä? Joo, on tossa sinistä. Saavuin nyt vihdoin ja viimein tänne Nielujärven laavulle. Mä jään tähän yöksi. Tossa mulle riippumatollekin ihan kiva paikka. Katsotaan, jos sais tulee, niin vois kuvatella jalat. Katsotaan paljon niissä on vettä. On se jonkun verran vettä. Ajattelin tehdä tämmösen tulen, millä vähän kuivattaa jalkoja, ne oli aika rusinan näköiset. Ei meinannut syttyä helpolla. Aika mätää puuta ja kaikki ihan märkä. Nyt kuivattelemaan ja syömään. Eka päivä olisi taas takana. Tuli kävelty joku 12 kilsaa. Ongelma vaan oli se, että mä lähdin huomattavasti myöhemmin kuin olin suunnitellut. Kello on nyt niin paljon, että viitti edes sanoa. Eipä tässä sen kummempaa. Huomenna päivä uusi. Huomisesta voi tulla aika hyvä päivä. Mut joo. Hyvää yötä. Tää päivä oli mun puolesta tässä. Pakkasin kamppeet aika pikaseen. Siinä alkoi olemaan hyttysiä jo sen verran paljon, että ei huvittanut pitää aamupalaa siinä. Yöstä sanon sen verran, että heti kun nukahdin, niin seuraavan kerran heräsin aamulla siihen, että satoi aika hyvin vettä. Mutta hyvät yöunet oli kyllä tarpeen. Matka jatkuu seuraten sinisiä reittimerkintöjä. Ja nyt me tullaankin tähän lintutornin kohdalle. Käynpä siellä ylhäällä vähän katsomassa, miltä näyttää. Näin sieltä lintutornista ainakin 8 tiiraa hakemassa vähän aamupalaa. Jännä miten ne pystyy leijuu siinä veden päällä ja katsoo missä se kala tulee. Sitten yritetään nappaa se. Seuraava pysähdyspaikka olisikin nyt sitten Nielujärven lähde. Toivottavasti mä saisin sieltä mun vesipullot täyteen. Ja sitten myöhemmin voisin kertoa vähän enemmän tästä reitistä. Että miten tästä saisi tosi kevyen ja tosi helpon. Ei tarvitsisi. Mutta puhutaan siitä sitten myöhemmin. Vähän kuin kiskoilla menisi.
Tuolta tulin. Tonne jatkuu matka. Kyllä tätä reittiä olisi ehkä aika jo vähän parturoida. On itse noin 180 senttiä pitkä, niin meinasi itsekin jo jäädä tonne kasvillisuuden jalkoihin. Sitten kiva, kun se on vielä märkää. Tämä taitaakin olla tämän reissun luonne, eli kaikki on ihan märkänä. Vielä ei tullut vettä niskaan, että ehkä se on se, mitä tässä vielä odotellaan. No, vadelmapuskia täällä on kyllä, että harmi ettei ole vielä sesonki. Ja nyt täytyy sanoa, että kävi vähän hassusti. Tulin tuolta tohon tielle ja aloin katsoa karttaa ja ihmettelin, että menikö mä sen lähteen ohi. Sitten päätin pistää kamppeet kasaan ja tulla tänne, niin tässähän se nyt sitten on. Nyt alkoi vähän sataakin. Lakkaa täällä on tosi paljon. Menee vielä hetki ennen kuin ne on kypsiä. Kypsä lakkahan on hienon oranssikeltainen. Nää on ihan punaisia. Nyt on jonkun aikaa satanutkin, että mulla oli vähän aikaa päällä se Devoltin Breeze-kerrasto, mut senkin kanssa tuli vaan liian kuuma, niin piti ottaa pois ja nyt on kaikki aika hyvin. En mikään kaatosade, mut kyllä tää kasteli. Seuraavalla laavulla vois keittää päiväkahvi. Ja ehkä syödä lounasta. Sääksijärven laavu on nyt sitten saavutettu. Matka on ollut aika rankka ja vetin. Alussa mä tulin tähän, mä katsoin, että täällä on ehkä joku nukkumassa, mutta jonkun pilalle mennyt makuupussihan se siinä vaan. Lounaaksi olisi pidossuppe, joka on ilmeisesti ei hirveä, kuin poroa. Poronlihakeitto. Mä pidän tässä nyt vähän pidemmän tauon, niin kun on näin märkä, niin on parasta ottaa kengät pois ja vähän kuivotella jalkoja, että sukatkin voi rutistaa kuivaksi. Joo, kyllä sieltä vähän vettä tulee. Jalka ei niin pahan näköinen kuin mä odotin. Toinen sukka.
Jalat on tosi kosteet, mutta ei ole ollut kylmät. Sikäli noin merinnovillasukat on toiminut aika hyvin. Matka jatkuu. Kello on noin 14.30. Lähdin Sääksjärven laavulta. Seuraava paikka, minne tähtään, on toi Vähävalvatti. Siellä on jonkinlainen muinaismuisto. En ole ihan varma, en lukenut yhtään mitä siellä voisi olla, mutta käydään ainakin kattoo. Edelleen sataa vettä. Täällä on nyt todella kirkasta. Tai sit mä oon pikkuhiljaa vaan tottumassa tuohon pimeyteen. Aurinkoko se meinaa sieltä yrittää paistaa. Tuo järvi tuosta takana on Lehtosen järvi. Tää on Lehtosen kota. Sääksjärven laavulta tänne oli noin 2 kilsaa. Siihen meni noin puoli tuntia. Et aika hyvin. Mä pidän tässä pienen tauon. Tuossa on huussikin just sopivasti. Nähdään kohta. Onhan tää kotakin hieno. Että tämmönen paikka tää Lehtosen järvi on. Ei yhtään hassumpi. Tuli pieni maiseman muutos. Kävelen nyt tämmöstä soratietä pitkin. Tuulee ja vähän sataa vettä, mutta ei se mitään, ihan on yllättävän hyvä olo. Rinkka ja paljon painaa ja vaikka jalat on märät, niin ei oo kylmä. Jotenkin juuri nyt tämä hetki saa mut miettimään, että miksi ihmeessä mä teen tätä. Vettä sataa. Ei voi tehdä mitään muuta kuin mennä eteenpäin märissä vaatteissa. Että onks tää urheilua? Jotain itsensä toteuttamista? Omien rajojen puskemista? Vai irtautumista arjesta? Vai jonkinlainen kova resetointi? Täällä syö vaan sen, mitä on ottanut mukaansa ja juotavaksi on lähinnä vettä. Mut miksi mä oon täällä? Ja miksi ihmeessä mä kuvaan jotain videoa, kun se vielä monimutkaistaa tätä asiaa? Ei tarvitsisi kantaa mitään eikä välillä pysähtyä kuvailemaan. Sitten toisaalta joku sanoi, että mun sisällä asuu joku sisäinen luova artisti, mutta enpä tiedä. Mikä saa mut tekee tällaista? Lähestyn pikkuhiljaa tätä Vähävalvattia. Ja sit mä mietin, että leiriytyisinkö mä sinne yöksi vai jatkanko kohti Valvatin autiokämppää. En oo vielä ihan varma. Mitäs kello on? Kello on 16.43. Se on vähän siinä ja siinä.
Et viittiiks lähteä tähän aikaa sitten sinne. Periaatteessa kyllä vois. Saispahan kamat kuivumaan. Jalat taas ollut aika märkänä pitkään aikaa. No. Katsotaan tää vähän valvattiin eka. Tossa näkyy 2 laulujoutsenta. Mitä ilmeisimmin pariskunta. Saa nähdä mitä mieltä on siitä, että mä menen tosta pitkospuita. Yllättävän lähellä ne on siinä. No. On aika märkä. Sori nyt vaan, mut mun reitti menee tässä. Sinne ne lähti. Ei päästä nyt kovin lähelle. Nämä suo-osuudet on ihan kivoja. Pitkospuut on hyvässä kunnossa ja näkymä on mielenkiintoinen. Saavuin nyt tänne Jääskänniemelle, mikä on näköjään toisaalta nimeltään vähän Valvatti. Täällä olisi tulipaikka, huusi ja puuliiteri, mutta kello ei edes 6 vielä, niin en mä varmaan tähän jää. Pienen tauon voisin pitää ja huoltaa jalat, mutta kyllä mä varmaan Valvattiin jatkan tästä pikkuhiljaa. Jos ei tuulisi niin paljon, niin tähän voisi kyllä ihan mielellään jäädäkin. Tai no, katsotaan, ehkä mä jään. Ken tietää. Nyt ei saa nauraa, mutta nämä siniset villasukat on kyllä ehkä paras asia, mitä mä otin mukaan. Tuntuu todella ihanilta. Täytyy sanoa, että tää on ehkä vaikein ja tuulisin paikka, minne mä oon pystyttänyt riippumaton. Mut joo, se näyttää aika hyvältä. Mä ehkä vähän vielä tarppia tässä säädän, mutta huhhuh. Päivälliseksi olisi tämmönen pastapussi, minkä mä oon jakanut puoliksi. Mä oon aina niin isoja annoksia, niin nyt mä vedän puolet siitä ja sitten siihen mä lisään vielä vähän tonnikalaa. Tuna with a French style dressing. Katsotaan miten toimii. Mä nyt lisäsin sen tonnikalan sinne ja hyvin näyttää toimiva. Ja 7 minuuttia just meni toi kello ilmassa sen. Se on se minkä se pasta tarvii. Maistoin äsken ja näyttää toimiva. Valmis. Päivällinen on syöty. Riippumatta odottaa. Ei kumminkaan hirveän myöhään, niin mä ajattelin, että mä teen tulet tohon tulentekopaikalle ja katson, jos mä saisin kuivatella mun jalat ja sukat ja pohjalliset ja kengät. Huomenna olisi kiva lähteä kuivin jaloin. 16-21 astetta. Käsivarressa on kuitenkin viileämpää. Heikkoa tai kohtalaista pohjoisen ja idän välistä tuulta. Ja tarkistetaanpa vielä säätiedotuksesta merenkulkijoille nuo varoitukset.
Mä olin aluksi aika skeptinen, mutta nämä toimii aika hyvin tämmösinä ultralight-versiona pyykkipojista. Nämä on siis näitä juttuja, mitä tulee leipäpusseissa ja sen semmosessa. Tää on ollut ihan hyvä päivä. Hirveästi muuta elämää ei ole tullut nähtyä, mutta mä nyt onkin täällä vähän hassua aikaa. Muutama räkättirastas nähty. Ne laulujuotsenet siellä suolla. Ja tosi paljon hirveän papanoita. Mutta jos ihmettelette, miksi mulla on toi hyttysverkko, niin se kuulemma voi vähän auttaa tuulta vastaan. Ja tässä tuulee aika paljon, niin paras pistää kaikki mitä löytyy. Toivottavasti mun alaviltti ja kaikki kestää tän tuulen. Mä oon kyllä aika tyytyväinen, miten mä tuon tarpin sain noin kireelle ja alas. Ja mikään ei hankaa mihinkään. Ja sit se on kumminkin suht alhaalla. Hirvaan kierros on toistaiseksi mennyt tosi hyvin. Nää tän alueen kodat on kyllä näkemisen arvoisia. Niin, tästä reitistä. Kun aiemmin mainitsin, että tästä saisi todella helpon ja kevyen, niin ei ottais muuta kuin litra vettä, makuualusta, makuupussi ja tarppi ehkä varmuuden vuoksi. Tällä reitillä on nämä laavut ja kodat just sopivan matkan väleissä, että menis vaan laavusta laavuun tai kodasta kotaan ja yöpyis niissä. Tarpii nyt varmuuden vuoksi, että jos on ihan pakko jostain syystä jäädä jonnekin, niin pääsis edes sateelta suojaa. Ja sit täällä on ainakin 3, ehkä 4 lähdettä. Siitä vaan litra tai 2, niin ei tarvii mitään vesifiltteriä eikä hirveästi spriitä tuohon veden keittämiseenkään käyttää. Joo, eiköhän tää höpinät tullut tässä. Katsotaan mitä kello on. Ouch. Kello on 10. Pistin herätyksen 6, niin katsotaan jaksaako nousta ylös. Huomenta vaan 3. päivä edessä ja vettä kun sataa edelleen. Nukuin ainakin sen 9 tai 10 tuntia. Et sikäli ihan hyvä fiilis. Kohta mä voisin pakata kaikki mun kamat ja lähteä takas polulle. Mutta voisin vetää kupin kahvia tässä ja aamupalan. Ja nytkin TPP:ssä niin esimerkiksi täyttää AC Tyynemeren sopimuksessa, niin mitä työoikeuksia siinä onkaan, ympäristöoikeuksia, niin ne noudattelee aika vahvasti sitä USA-standardia. Se voi aiheuttaa kustannuksia ainoastaan sellaisille valtioille, joille ne standardit on ihan nollissa, niin kuin jossakin Vietnamissa, missä hädin tuskin ammattiyhdistys. Kukaan ei silloin tuonut näistä maista tai maailmankuvasta yhtään mitään. Miksi vasta nyt eläkkeellä ollessa oikeasti perehtymässä? Kiitoksia. Tässä olisi edessä tämmönen suoosuus taas pitkospuilla, niin näissä on helppo puhua. Tuli 2 muuta retkeilijää vastaan. Hekin on menossa Hirvaan kierrosta, mutta myötäpäivää. Oli viime yön Valvatin tuvalla ja on kuulemma hieno paikka. Mulle ei sinne mekku varmaan joku 2 tuntia, niin kyllä siellä voisi ainakin syödä ja levätä hetken, mutta en mä tiedä jääks mä sinne. Katsotaan miten käy. Ne muinaisjäänteet, mistä puhuin aiemmin, mitä tuolla Vähävalvatissa olisi saattanut olla, niin en ikävä kyllä nähnyt. Ne olisi ollut semmosia vanhoja kivimuodostelmia, mitkä kertoo asutuksesta, muinaisesta asutuksesta. En tiedä voinko käyttää sanaa muinainen, mutta kauan sitten ainakin. Ei olla ihan varmoja mitä ne oli, että jossain vaiheessa ne oli hautoja ja sitten jossain vaiheessa kämppiä tai kirkkoja.
nukuin viime yön tosi hyvin. Vähän kyllä arvelutti se olosuhteet, kun tuuli niin kovaa ja sen mukana tuli sadetta ja vettä. Ja huomasin mun hyttysverkon jalkopäässä oli aika hyvin vettä, niin se oli ehkä hyvä idea pistää siihen päälle. Se suojasi aika hyvin sitä alavilttiä kastumiselta. Aluksi vaikutti, että oli edessä kylmä yö, kun se alaviltti ei oikein lämmittänyt. Sitten mä jostain sain idean, että mä säädän sitä vähän just sieltä tuulen puolelta. Löysäsin oikean olkapään kohdalta ja kiristin oikean jalan kohdalta, niin sitten alkoi lämpenemään. Ja mulla on käytössä tommonen kokeellinen alaviltin suojus. Sen pitäisi vähän auttaa tuulta ja sadetta vastaan, niin mulla oli ne päät ihan auki. Eihän se silloin auttanut hirveästi, niin kiristin ne ja sit nukahdin. 3. päivä jatkuu. Nyt ei sada, mutta on tämmönen makea usva ja pieni tuuli, niin hyttyset pysyy poissa. Seuraava tauon paikka on Valvatin tupa. Täällä on ihan mulle tarkoitettu kyltti. Tuolla on viime yön vähän Valvatissa kautta Jääksänniemi. Ja nyt tossa on toi silta. Tossa on tuo joen ylitys. Isovaltin kosteikko tulossa ja Linjasalmen neva ja Karhulammin nevan suojelualueet. Sitten aika lyhyt matka Valvatille. Tuolta lähdin. Olen nyt yöpynyt Nielujärvellä ja vähän Valvatilla. Lintutornihan se siinä edessä on. Eikä mennä kattoo maisemia. Voisin samalla heittää tämän mun Merinovilla-kerraston pois. Tulee taas vähän lämmin. Aika liukkaat. Vähän tekee tiukkaa. Hienot on maisemat. Edessäpäin on kyllä vielä suurempi avosua. Kirjasin jo itteni tonne vieraskirjaan, mutta täältä löytyy vieraskirjan lisäksi niin tietenkin lintukirja. Ja olennaisimpana Pöytätenniksen pelisäännöt ja kilpailumääräykset. Pihtiputaan kunnan kirjasto. Hömötiäisiä. Ne tunnistaa tosta mustasta baskerista. Kyltti edessä. Noniin. Luonnonsuojelualue.
Valvatti. Valvatin metsänvartijatila perustettiin vuonna 1863. Ensimmäisenä metsävahtina toimi Erik Kirvesmäki, jonka virkatyönä oli vartiopiirin valvominen ja luvattoman asutuksen sekä metsän haaskauksen estäminen. Viimeinen Valvatin metsänvartija oli kumarainen metsänäijä Rodi Haukka, joka hoiti tehtävää ajalla 1957–1966. Tuo on varmaan se sauna. Tossa noin. Tää on... Nyt on kuulkaas lounaan aika. Ja tällä kertaa valinnaksi osoittautui hirvenlihavuoka, mikä näyttää aika mielenkiintoiselta. Siellä on puolukkaa, herkkusientä, tomaattipyrettä, poronlihaa, perunaa, sipuliporkkana. Hirvenlihavuoka, game casserole. Noissa oli sen verran hyvä tarjous, että ajattelin mennä noilla tällä kertaa. Siellä tuvassa on noin 2 tamperelaistyttöä, joista luin Lehtosenjärven vieraskirjasta. No nyt, oliko se 8. päivä liikenteessä. Mä voin mennä tonne sisälle syömään, mutta mä varmaan jatkan kyllä matkaa lounaan jälkeen seuraavalle kämpälle ja leiriytymisalueelle. Mä vähän oletin, että täällä olisi ollut enemmän hyttysiä. Meillä on ollut niin märkää täällä Suomessa, että on puhuttu jo, että saataisiin toinen sukupolvi hyttysiä. Niin... Joo, kelpaa mulle. Se olikin aika mukava pysähdys. Söin tosi ison lounaan. Join kupin kuumaa kaakaota. Vähän juttelin niitten 2 tamperelaistytön kanssa siellä. Nyt ei ole kuin enää 1,7 kilometriä tonne Ahvenlammen laavulle. Ahvenlammen tauko on nyt pidetty. Seuraavaksi mä suuntaan Pitkälahteen. Siellä on autiotupa. Toivon, että pääsen sinne kuivattelemaan mavuvarusteita ja vaatteita ja sukkia ja itseäni. On tää kyllä ihana paikka. Siinä on kenkäpari, mikä on antanut periksi. On sitä yritetty maalarin teipillä korjata, mutta... Pohjasta tullut läpi. Pitkälahteen olisi vielä noin 2 kilsaa. Nyt alkoi just sopivasti sataakin. Joo, jatketaan matkaa. Hyttyset alkaa käydä vihasiksi. Just tätä mä oon tarvinnut. Ei muuta kuin kaminaan tuli ja kuivattelemaan. Mä vien täällä yön. Tulin näköjään tänne kämpälle just ajoissa, koska nyt alkoi sataa aika kovaa. Tää on kyllä tosi kiva paikka. Sitten ei muuta kuin tikkuu pienemmäksi ja parit keesiset ja kamina lämpöiseksi ja kaikki vaatteet kuiviksi. Täällä vähän viestitellään ja tässä olisi päivällinen.
Hyvänmakuinen pastaruoka. Taas jaettu 2 osaan. Ja sitten mä heitän sinne kaveriksi tämmöstä kanafilettä tylkissä. Siinä on Pitkälahden autiotupa. Siellä mä vietän ensi yön. Kaminassa lämpö päällä ja sukat kuivumassa. Tuolla on kartan mukaan ranta ja lähde. Niin mä lähden nyt sitten vähän tutkimaan, miltä ne näyttää. Täällä on näköjään myös laavu. Vai onko pelkkä puuliiteri? Ja tulentekopaikka. Joo. Joku tehnyt kivat sytykkeet. Ymmärtääkseni tää on nyt se Salamajärvi. Jatkuu tonne aika pitkälle. Lähde löytyi täältä. Tässä on tämmösiä välineitä, joilla vettä voi ottaa. En tiedä pitääkö maalarinteippi vettä, mutta sitten on myös vähän perinteisempi mehukattikannu. Mulla olisi nyt kohta 3. päivä takana. Oon syönyt hyvin, pistänyt kaminaan tulen, tehnyt vähän puita tonne. Siellä oli aika isoja klapeja, niin mä kävin pilkkomassa ne ton puuliiterin kirveellä vähän järkevämmän kokoisiksi. Tänään lähdin vähän Valvotista. Saavuin tänne Pitkäjärvelle, Pitkälahdelle. Ja siinä välissä nyt ei ollut hirveästi kuvattavassa. Ahvenlampi oli tosi kivan näköinen ja laavu hyvässä paikkaa. Harmi, että siinä oli aika paljon hyttysiä ja ne oli jääkäsiä. Peipot ja pajulinnut on laulannut mulle. Pari tiltalttia. Ne hömötiäiset oli aika söpöjä, mitä mä näin. Vähän Valvotin lintutornin jälkeen. Sitten ne 2 nuorta naisretkeilijää Tampereelta, niin ne tulee varmaan huomenna tänne. Täytyy sanoa, että tässä on asiat aika hyvin. Sisällä on lämmin, ulkona märkä. Sukat kuivuu. Kengistä en tiedä kuivuuko ne ikinä. Täällä on pari hyttystä mun kiusana, mutta ne ei hirveästi häiritse. Mitä mä oon lukenut tätä vieraskirjaa, niin aika monella on ollut se ongelma, että ne hyttyset oikein vallannut tän kämpään. Mä veikkaan, että mä saan kyllä ihan hyvin unta. On mulla sitten varmuuden vuoksi yksi hyttysverkkokin tossa. Mut joo, ennen kuin mä pistän kameran pois tältä päivältä, niin mä haluaisin lukea tämmösen Antti Erkkelän kirjoittaman jutun tänne vieraskirjaan. Tää oli mun mielestä jotenkin kiva. Pitkästä aikaa tutulla paikalla. Paukkupakkanen hellitti ja mukava oli kulkea, kun oli lunta riittävästi suksilla liikkumiseen ja pakkasta enää -5––10 celsiusastetta. Tuvassa oli tosin kylmempi kuin ulkona, mutta kyllä se siitä lämpesi. Vähän oli sottapyty vikaa ollut jollakin, kun oli retkeilyn lomassa jotain tahmaa läikkynyt pöydälle ja lattialle. Muuten oli kutakuinkin siistiä. Otin kaikki rujut matkaan lähtiessäni, loppuun poltetun kynttilän kaivoin perinteikkäästi pois kynttilän jalasta ja jätin tuvalle kynttilöitä. Puuvajan koivut ovat ainakin märkiä, mutta hakkasin kuitenkin vähän tupaan kuivumaan. Palavat ainakin kuivan puun kaverina, jos eivät vielä ole kuivia. Vajassa oikealla takakulmassa on ainakin kuivaa puuta. Sunnuntai-aamuna hyvin levänneenä ja tupa siistinä oli aika lähteä kohti arkea. Kiitos. 22–24.1.2016. Se on aika monellakin finalistilla, että jos näin käy, tai kun niin käy, että voittaa. Huomenta vaan. Sain nukuttua tuolla tosi hyvin. Hyttyset ei häirinyt hirveästi. Ja nyt se on siistinä seuraavaa retkeilijä varten. Todella mainio pikku autiotupa tämä Pitkälahti.
Mutta nyt minä jatkan matkaani kohti Sysilampea. Harmi, ettei tuule yhtään. On aika lämmin ja hiostava ilma. Täällä kasvaa mustikkaa todella paljon. Ihan polun vieressä jo. Isot marjat odottaa, mutta ne on vielä vähän raakoja. Niissäkin kestää jonkun aikaa ennen kuin on kypsiä. Siinä on melkein mun sormenpään kokoinen mustikka. Ja lisää. Täällä mustikoiden seassa kasvaa vähän tämmönen tummempi marja. Nimeltään variksen marja. Sekin on ihan syötävä. Sysilampi sit sijaitsee tuossa noin parkkipaikka 700 metrin päässä. Lähdin Pitkälahdelta tänään. Tuolla on rantasauna. Tuolla on joku heinälato, puuliiteri ja autiotupa ja päivätupa ja siinä on samassa ymmärtääkseni vuokrakämppä. Vessa näkyy tuolla toisella puolella. Tässä käy aika ihana pieni tuulenvire. Pitää noi hyttyset pois. Mitään myrkkyä en ole käyttänyt vielä. Kyllä mulla purkki on mukana, mutta vaatteet on pystynyt pitämään semmosia vaatteita päällä, jotka suojaa hyttysiltä aika hyvin. Tietysti naama voi olla eri asia. Mutta onneksi en sitä itse näe. Ajattelin tehdä tämmöstä risottoa tällä kertaa. Sinne menee sekaan joko kanaa tai kalaa. Henkilöstöhallinnosta, koska meillä on Ville kanssa tarkoitus pyöräyttää tällä Ylen koneella tämmönen palvelu kuin Screw My Search History ja Ruin My Search History, eli palveluita, jotka automaattisesti googlaavat kaikenlaista kummallista. Semmonen vinkki, kun tekee risottoa, niin se on kyllä semmonen ruoka, mitä ei saa jättää rauhaan. Saa sekoittaa aika paljon. Ja sitten yksi toinen vinkki, mikä tulee näihin tupiin, niin täällä on näitä palohälyttimiä. Ja kannattaa testata, että onko niissä virtaa. Tässä ei. No ei siellä ole patteriakaan. Nyt herää kysymys, että kannattaisiko kantaa 9 voltin pattereita mukana aina. Meinas se palaa pohjaa. Vähän liian voimakkaalla ehkä tää mun trangia. Noin 15 minuuttia on mennyt. Tää pitäisi olla tässä. Mä oon nyt aika tyytyväinen, miltä toi tarppi näyttää. Se on tarpeeksi korkea ja tiukka, että se ei kummiskaan hankaa noihin puunhalajiin.
Se on ollut välillä vähän ongelma. Kokeillaanpa. Tuntuu aika hyvältä. Sitten ei muuta kuin hyttysverkko ja se on siinä. Sysisalmen tupaan nyt tehty vähän klapeja. Riippumatta odottaa tuolla valmiina. Tässä vaiheessa voisi käydä ihan jopa uimassa. Katsotaan mitä kello on. Kello vasta 6:15. Jos sitä kävisi uimassa ja sen jälkeen kuivattelisi rauhassa ja sen jälkeen voisi mennä nukkumaan. Herätä huomenna vihdoin viime aikaisin ja lähteä aikaisin liikkeelle. Täällä ei ole kyllä ketään. Vähän olettaisin, että nyt kun on perjantai, niin tänne voisi tulla joku. Mä en majoitu tonne päivätupaan, vaikka siellä onkin sängyt. Enkä kyllä mene tonne autiotupaakaan. Siellä on hyttysiä. Salamajärven tunnus on tosiaan metsäpeura. Metsäpeurahan oli 1000 vuotta sitten aika yleinen meidän metsissä. Mutta sitten 1800-luvun aikoihin metsäpeura hävisi lähes tyystin ja pääsyynä pidetään säätelemätöntä metsästystä. Tosi kylmää. 1970-luvun loppupuolella täällä aloitettiin metsäpeuran siirtoistutus. Tarhaus lopetettiin 1984 ja tällä hetkellä Suomenselän alueella vipeltää jo noin 50 metsäpeuraa. Nyt on aika raikas olo. Ja viileä. Joo. Täädäpä mennä kuivattelemaan. Nyt mä oon täällä päivätuvassa ja seuraavaksi pistän kaminaan pienen tulen. Ja sit käyn mun päivällisen kimppuun. Täällä on kuulkaas kaakaa, juomaa vähän karkkia, oliiveja. Ensimmäistä kertaa mulla on oliiveja mukana. Sitten mun sipsien jämät. Ja sitten mä katson, jos mä saisin paistettua noi chorizon palat pastan kanssa. Mä unohdin ottaa öljyn mukaan, mutta mä olettaisin, että noissa on aika hyvin rasvaa, ettei ne tarvitsisi mitään öljyä. Semmonen siitä tuli. Pastaa ja makkara. Muita retkeilijöitä tullut vastaan. Tää on kyllä ollut vähän tämmönen rentoutuspäivä. Ei ollut paljon kävelyäkään. Nyt sitten vaan aikaisin nukkumaan ja huomenna aikaisin liikkeelle. Huomenna olisi 5. päivä edessä. Joo, eiköhän tällä riittää. Hyvää yötä ja nähdään huomenna. Huomenna olisi toka vikapäivä. Sunnuntaina on pakko olla autolla. Kauluksen sauna on Salamajärven parhaiten säilynyt niittytalouteen liittyvä rakennus ja se on kokonaan suojeltu. Rakennusaikaa ei tiedetä, mutta oven pielessä on kaiverus 1919A. Rakennus on saatettu siirtää lähikankailta niittoväkeä varten.
Kauluksen niittysauna antoi vaatimattoman suojan ja kivikiuas lämmitti laverilla yöpyviä niittäjiä. Saavuin tänne Heikinjärven nevalle, mikä on Salamajärven kansallispuiston suurin avosuo. Ja tällä hetkellä naurulokit siellä vaan huutelee. Makea maisema. Ja aurinko meinaa välillä näyttäytyä pilvien välistä. Nyt kun on lauantai, kello ei edes 12. Koirasalmeen ei ole kuin enää 6,7 kilometriä. Niin mä vakavasti tässä harkitsen sellaista, että pitäisikö vaan vetää suoraan autolle ja lähteä ajaa kotiin päin jo nyt. On ehkä sen aika. Hassun näköinen taulakääpä. Näyttää vähän joltain tontunlakilta. Taulahan tarkoittaa semmoista erikoista sytykettä, mikä tehdään taulakäävästä. Ja englanniksi se on aika sopivasti tinder fungus. Tinder on myös sytyke. Tulin nyt tähän Heikinjärven tulentekopaikalle. Mä teen nyt varmaan niin, että mä syön tässä ihan rauhassa lounaan. Teen pienet tulet. Ja sitten suuntaan Koirasalmelle. Ei siinä ole kuin 4,1 kilometriä, niin turhan mun on enää yötä täällä viettää. Mun vasen polvikin alkaa vähän vaivaamaan, niin tää loppuu ihan sopivasti tää reissu varmaan. Ja tässä sitten esimerkkiä joidenkin ihmisten käsityksestä roskattomasta retkeilystä. Ja on kyllä ihan supisuomalaista S-Marketin tonnikalaa ja kabanossia. Ja tarppi täynnä reikiä. Kyllä mä noin tällä kertaa rahan pois, kun mä oon niin lähellä Koirasalmea ja retki on muutenkin lopuillaan. Juustomakkaraa, tonnikalaa, muovia, karjalatölkkiä, puikulapussia ja natkeispipo. Jos se olisi vähän paremmassa kunnossa, niin mä pesisin sen. On toi nyt vähän outoa. Kyllä toi tonnikalapurkki ja oluttölkki painaa enemmän tänne tuudessa kuin mennessä. Ne on kumminkin syöty ja juotu tyhjäksi. Intialainen venekone lähti myös matkaan. No he lähti matkaan lähestulkoon tunti sen jälkeen, kun muut oli lähtenyt, että siinä ei todellakaan ollut minkäänlaista kilpahenkeä ja ei ehkä ihan menty samaa tahtia kuin sitten nämä suomalaiset vähän kokeneemmat, mutta pääasia on se, että on mukavaa ja ollaan mukana. Mukavaa varmaan Jari Haapalalla, joka on nyt tuolla Toutustadionin rannalla tällä hetkellä ja Jarilla taitaa olla siellä seuraava haastateltava. Kyllä vain Jussi eilen tuossa illalla sanoi, että mikäli olen oikeassa löydän Jarin tuolta Touttu-burgeria ja päivinä, mutta tämä oli burgeripuolelle viime vuonna avaus. Minkälainen kehittely? Tuli tämmönen kesäinen saekuuro. Jusko on tässä laavulla. Mun tuli meinaa sammuu. Tuli pidettyä aika hyvä breikki tossa Heikinjärven laavulla. Juuri kun lähdin siitä, niin sinne tuli, olisiko ollut noin 10 hengen kalastuspoppoa. Nuorempaa ja vähän vanhempaa väkeä ja pari aikuistakin siinä. Mutta nyt mulla on edessä enää 4 kilometriä. Siihen ei kauaa mene. Sitten mä oon taas Koirasalmella ja Hirvaan kierros kierretty. Ystävämme aurinkokin on tullut esiin. Mikä toisaalta taas tarkoittaa sitä, että mä en voi pitää mun hyttysiltä suojaavaa takkia päällä, mutta
Mikäs tässä? Tuolla on enemmän. Kulkiessani Hirvaan kierroksen viimeisiä kilometrejä matkalla on 3 tulentekopaikkaa. Jonne nyt saavuin on nimeltään Ruuhilampi. Tulentekopaikka itsessään on kovin vaatimaton. Saha, kirves ja polttopuita kyllä löytyy. Nuotiopaikka itsessään on pienen mäen päällä. Siitä avautuu hieno maisema Ruuhilammen suuntaan. Seuraava tulentekopaikka matkani varrella on nimeltään Hiiliniemi ja on makealla paikalla Koirajärven läntisellä puolella. Hiiliniemi sijaitsee noin 1 kilometrin kävelyn päässä Koirasalmesta pohjoiseen, mikä tarkoittaa myös sitä, että Hirvaan kierrokseni viimeinen kilometri alkaa tästä pisteestä. Viimeiset metrit jäljellä. Tää on ollut aikamoinen retki. Tuolla se Koirasalmi jo näkyykin. Ehdin täältä just hyvin ajamaan kotiin illaksi nukkumaan. 3. ja matkani viimeinen tulentekopaikka sekin löytyy Koirajärven rannasta. Noin 500 metrin päästä Koirasalmen luontotuvalta. Ja tulentekopaikkana toimii iso kotarakennus, samanlainen kuin mitä löytyy Pyydöskoskelta ja Lehtosen järveltä. Nyt kun olen tullut samaan paikkaan, mistä lähdin silloin tiistai-iltana, muistan kysyneeni itseltäni reissun puolessa välissä syytä tai tarkoitusta tälle matkalle. Tässä tulee vastaus itselleni. Joskus on vain tehtävä jotain tämmöistä tunteakseen olevansa oikeasti elossa. Pakkaa kaikki tarvitsemansa rinkkaan ja huolehtii perustarpeistaan, ruuasta, juomasta, unesta ja lämmöstä. Minulle vaeltaminen antaa jonkinlaisen uudelleenkäynnistyksen, jonka jälkeen osaan taas arvostaa arkisia asioita. Kyllä ihminen luonnossa viihtyy ja nämä retket aina muistaa. Lainaan ja muokkaan toisen tuntemani vaeltajan kysymystä. Milloin sinä olet viimeksi tehnyt jotain, jonka muistat 1, 2 tai vaikka 5 päästä?